Kiitoksia. — Edustaja Keskisarja, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Kannatan poliittisia ja laittomiakin lakkoja henkeen ja vereen. Kansanedustajat kohotti arvoonsa vuoden 1905 suurlakkoa, jossa lakkolaiset eivät nyhtäneet työehtoja ja pikkuetuuksia. He väänsivät vallan kahvaa. Työtaistelivat meille yleisen yhtäläisen salaisen äänioikeuden ja yksikamarisen eduskunnan. Silloinhan Suomen seisauttivat kansallismieliset porvarit ja sosiaalidemokraattien punainen julistus. Alas keisari ja säätyyhteiskunnan harvainvalta, eläköön kansalaisvapaudet. Minä kaihoan ajatonta ykköshittiä kansainvälistä. Työn orjat sorron yöstä nouskaa. Harmi, että olen hallituspuolueen kätyri ja muutenkin velttovätys. En kelpaa tuonne vasemmiston taajaan känsäkourien rintamaan. Kuinka sanoikaan Laurilan Anttoo herrojen suurlakko touhusta? Ei semmoinen voi töistä lakata, joka ei ole niitä koskaan tehnytkään. Työmarkkinakaaoksessa leijuu nyt kysymys. Kuka tai mikä on sortaja? Viime keväänä oli yleiset yhtäläiset eduskuntavaalit. Hallituksen kasvot eivät enää ole valitettavasti kuvankauniit, mutta kai ne kuvastavat rahvaa rumaa enemmistöä. Arvoisa puhemies, Hakaniemen pamput pamputtavat parlamentarismia ja etälamautin osuu yrityksiin ja yrittäjiin. Ne eivät tänä päivänä työläisiä orjuuta, ihan vaan työllistävät. Kansainvälinen yhtenä suomentajana Otto Ville Kuusinen kajahteli näin. Vaan kun korpit haaskoiltaan, me kerran kaikki karkoitamme ja päivä pääsee paistamaan. Miettikää kielikuvaa ennusteena. Mitä tapahtuu, kun teollisuuden muuttolinnut karkoittuvat etelään? No jotain lokkeja lentää tilalle ja tänne pohjan tähden alle laskee sosialismin musta aurinko. Repikää siitä vaikutusarvio. Arvoisa puhemies, tukisin vaikka verenpunaista julistusta suomalaisten työpaikkojen puolesta, mutta minua ei yhtään sykähdytä tämä välikysymys, joka on vain väritön vuodatus talouden tosiseikkoja vastaan.